Oikeesti tää on ihan hirveetä. Mä yritän editoida näitä videoita nyt silleen, että mä saisin niihin englanninkielisen tekstityksen, jos siihen haluaa semmoisen pistää. Niin nyt kun mä katon näitä videoita ja silleen niin yritän kohistella niin tekstejä, niin mä puhun kuin joku papupata. Mä käytän ihan niin kuin joka toinen. Siinäkin tuli niinku. Siis mulla on tämmöisiä täytesanoja. Niinku, ä, ja. Sitten mä toistelen ihteni. Tää on kauheata yrittää editoida näitä. Mutta katsotaanhan, jospa se tästä. Ja oikeesti. On näköjään hyvä tarkistaa nämä videoittensa englanninkieliset muunnokset, käännökset. Koska itkettää, naurattaa. Mun lause on täällä, että ensimmäinen arvioni kengurusta. En ole siis koskaan tosissaan maistanut. Kokeillaan, tulisiko musta hyvä australialainen. Sanotaanko, että tää on, ja siitä lähtee niin seuraavaan. Niin tämä englanniksi. My first assessment of kangaroo is that I've never tasted a black good Australian, shall we say? Tässä saattaisi tulla pieniä tämmöisiä väärinymmärryksiä. Raekuuro yllätti. Löytyi. Ei ollut täällä liian kuivaa kantarelleille. Ja nyt mä oon täällä laavulla ja ajattelin laittaa tulet. Mulla on makkaraa mukana. Mulla on niin kipeä reisi, kun mun hevonen potkasi minua tänään. Ei sille kovasti, mutta sille se ehkä yritti huitoa jotakin itsepintaista paarmaa, mutta sattui minun reisi olemaan siitä välissäni. Niin sen verran otti tuohon reiteen, että osui semmoiseen kohtaan. Ei siinä ole mitään jälkeä eikä mitään, mutta se meni ihan puujalaksi. Ja se on nyt vähän tommonen tönkkö. Makkara-oottelijat. Oli tulisia makkaroita, että silmistä vaan luvettu. Mä oon tässä miettinyt sitä, että mulla on 18 päivää työpäivää Torikujalla jäljellä. Ja kuten mä sanoin tuossa viimeksi, että mä vähän ahistaa se, että se loppuu, mutta toisaalta mä ootan sitä, että se loppuu. Tää päivä on ollut esimerkiksi ihan mahtava, kun tää on ollut mun vapaapäivä. Niin mä oon päässyt palaamaan siihen ihanaan omaan rytmiin ja rutiiniin, jossa mä voin nukkua niin pitkään kuin mä nukuttaa. Ja sit mä voin siihen omaan omituiseen tyyliini tuppasta niitä asioita, koska siis mähän teen asioita silleen, että mä aloitan jotakin, sit mä lähden seuraavaan, sit mä kierrän sieltä seuraavaan ja sit mä saatan taas palata siihen ensimmäiseen asiaan. Ja mä oon joskus kuullut, että se on aivan raivostuttavaa käytöstä, mutta mulle se on ihan mielettömän rentouttava. Niin kuin silleen, että mulla ei ole niin mikään tavallaan pakko tehdä mitään loppuun, mutta mä voin tehdä ihan hirveästi, aloitella kaikkea ja tehdä ja jatkaa. Ja siis sain mä paljon niin kuin loppuunkin tehtyä, että tilanne, missä mä sain potkun tehdä reiteeni, niin siis mä vuolin hevosten kaviot. Olin siinä vähän huonosti hollilla, kun paarma öpörräsi ympärillä. Niin rakas Ville hevoseni, niin siis
se oli suorastaan järkyttynyt, kun minä karjasin sille, että mitä perkelettä sinä teet. Niin hän ei nyt ehkä oikein huomioinut tätä tilannetta. Niin Tää on ollut ihanaa siis. Ja musta tuntuu, että niin kun mun elämä on ollut tämmöistä. Sanotaanko, että viimeisen vuoden 2 on ollut aika pitkälti semmoista, että mulla on ollut niinku ihan oma rytmi tehdä asioita. Niin nyt musta tuntuu, että mä osaan arvostaa sitä paljon enemmän, koska mä oon nyt kokenut tämmöisen kesän, jolloin mä oon koko ajan töissä. Siltikään kerkeämättä tavallaan tehdä niitä asioita, mitä mä haluan tehdä työkseni, eli sitä luomista. Itse, että tää savuttaa tää nuotio. Niin kyllä mä alan kallistua siihen, että mä todellakin odotan sitä, että mä pääsen taas tähän omaan rytmiini. Ja pääsen nyt sitten niin kuin syksyn ja talven ajaksi niin luomaan asioita ja muutamille isoille markkinoille. Tekemässä taas uutta nauhaa. Tältä se näyttää tässä loimena. Tältä se näyttää tehtynä. Sain äidiltä karviaisia. 10 litras sankollisen. Tää on ihan hirveetä puhistaa näitä. Musta tuntuu, että no mä putsaan nyt sen mitä kehtaan ja jaksan ja laitan loput sitten tommosenaan pakkaseen. Ja nyt on meinannut olla ihan pikkisen motivaatio hukassa tuon torikujan suhteen. Siis siellä väheni kävijämäärät ihan radikaalisti, kun elokuu alkoi. Ja mä toivon, että se siitä vielä vilkastuu, että tää oli vaan semmonen ei tarvitse tunkea. Semmonen, että koulut alkoi ja ihmisillä alkoi työt, että nyt oli semmonen kuoppa tavallaan siinä kävijämäärissä, mutta toivotaan. Mutta meinaa vähän olla semmonen motivaatiopula, kun tosissaan sitä myötä myynnitkin romahti. Sanotaanko, että asioita, joita mä oon nyt tajunnut tämän kesän aikana, on se, että mä oon ruvennut vähän niin kuin luottamaan siihen, että kyllä mun tuotteille on kysyntää. Koska niitä on niin kuin 2 kuukautta myynyt hyvin. Ja toisekseen sitten se, että kun mä mietin jossain vaiheessa sitä, että pyörisköhän se kivijalkakauppa Kuopiossa. Mä en halua kivijalkakauppaa Kuopioon. Mä oon nyt tajunnut sen, että minun luonteen piirteellä niin ei pyöritetä jatkuvaa yhdessä ja samassa paikassa olevaa kivijalkakauppaa. Niin sen on tajunnut, joka on ihan suuren suuri tajuaminen, koska siinä on se, että joo, minun luonteen piirteellä, mutta myöskin, että mä en todennäköisesti kestäisi sitä stressiä, mikä siitä tulee, että kyselin useita vuokratiloja, liiketiloja, niin ihan hirvittävän hintaisia, että niin kuin, no joo, kyllä alle tonnilla selviää, mutta tämmöisessä erikoisliikkeessä, niin jos oikeasti liikehuoneiston vuokra rupeaa olemaan 800 € kuukaudessa, niin kyllä mulla tulisi niin hirveä stressi siitä, että saanko mä myytyä niin kuin sen vuokran verran tarvikkeita ja sen jälkeen niin kuin pitäisi myydä kaikki, mitä on yrityksen niin kuin kulut, niin sen verran, ja sitten pitäisi vielä ruveta myymään sen verran, että pystyisi laskemaan itsellensä palkkaa, niin mulla tulisi niin hirveä stressi siitä hommasta, että ei ainakaan näin alkuvaiheessa, niin se oli hyvä, että se selvisi nyt tässä kesän aikana, että minusta ei tällä hetkellä ainakaan niin kuin
olisi sellaiseen, semmoisenaan, mitä se niinku vaatisi. Ja mulla on ollut vähän ikävä markkinoita. Mä nyt pääsen onneksi tässä syksyllä niitä tekemään. Mä oon lähdössä siis, mä teen sen pikapäätöksen, että mä pidän Torikujaa auki 30. Mä en tiedä vieläkään menikö se oikein. Niin, eli siihen perjantaihin, toiseksi viimeiseen päivään tätä kuuta. Ja sen jälkeen mä ampasen, vaikka se Torikuja itsessään on auki sinne lauantaille, mutta mä ampasen lauantaina Pyhtäälle. Siellä on semmonen tietäjien tulet tapahtuma. En tiedä yhtään minkälainen tapahtuma, näytti mielenkiintoiselle. Se on ihan taas tosi kaukana, siis mä en ole koskaan käynyt, se on jossain tuolla niinku Kotka ja Loviisan välissä. Ja totta kai mä niinku löydän kaikki tommoset tapahtumat, jotka on mahdollisimman kaukana. Niin sinne on menossa sitten, niin se on 2 päivän tapahtuma. 31.8.–1.9. Ja siihen tavallaan päättyy minun kesäkausi. Ja sitten alkaa syksykausi. Ihan mukava. Ja tuntuu silleen, että mä sain siitä vähän motivaatiota nyt sitten. Minkä takia sä pusket mun kainaloon, kissa? Hirveelle tuntuu, kun kissan pää on kainalossa. Ja niin yksi asia, mitä mä mietin, että johonka mä haluan muutoksen, on se, että mä en halua tehdä 6 päivää viikossa. Lähteä kotoani pois tekemään töitä. Se on liikaa. Tippuu vähän karviaisia. Onko hyviä? Vai eikö ollut? Skaina. Kello on 1. Minun puodissa on käynyt 3 ihmistä. Tuleeko tästä ensimmäinen 0 päivä? Jaiks. Mulle tuli verkkokauppaan tilaus. Mä laitoin tänne ihanaan joulupaperiin. Täällä on kirjansidontasettiä. Sitten sinne lähti Kumottujen kirjojen kotikirja. Eli siellä ruvetaan aloittelemaan selvästi kirjansidonnan harrastusta. Ja sitten Merimortin voimakorttipakka. Tämä pelasti minun päivän. Mä tein vähän ruokaa. Friterattua kesäkurpitsaa, tai siis pannulla paistettua kesäkurpitsaa öljyssä. Ja sitten tämmöstä dippi majoneesisysteemiä. Huuma. Tosi kuuma. Nyt on 14. päivä. Ja Torikujalla on ollut tosi huonot myynnit. Nyt niin kuin koko elokuun ajan. Ja mun pitää nyt jotenkin niin kuin suhtautua tähän nyt silleen niin kuin eri tavalla, koska mua nyt niin kuin suoranaisesti vaan ärsyttää, että mitään ei voi tehdä. Sinne ei tule ihmisiä. Koko niin kuin kuja on aivan kuollut, missä turistit on. Niin mä tajusin, että mä en voi lähteä siihen semmoiseen niin kuin tunteeseen mukaan, koska mä nyt oon niin kuin tehnyt sen sopimuksen, että mä oon siellä elokuun loppuun asti ja that's it. Olipa siellä ihmisiä tai ei. Mun pitää nyt vaan niin kuin ottaa kaikki irti siitä, että mulla on vielä, montako päivää mulla on jäljellä, 14 kun mulla on, että mulla on niinku työhuone, jossa mä teen nyt niitä asioita, että mä rupean nyt niinku valmistautumaan näille syksyn markkinoille ja rupean tekemään vähän listaa. Kana ei mene sisälle. Hyvä, tuu pois. Hyvä. Noin.
niin tekemään listaa, tekemään vähän inventaariota noista tavaroista, mitä mulla on, mitä mä aion tehdä lisää, tai mitä mun pitää tehdä lisää, ja niin kuin valmistautumaan siihen. Ja sitten myöskin ruveta nyt tällä hetkellä niin kuin keskittymään ja kehittämään sitä mun verkkokauppaa koko ajan. Ja sitten, että niin kuin miten mä saisin sen minun verkkokaupan toimimaan ja tavarat liikkumaan myös sitä kautta. Että niin kuin pitää miettiä semmoista monta eri suuntaa, mistä se niin kuin myynti tulee. Tämmönen puutarhakierros. Ollaan siis mun kasvihuoneessa. Mulla on tulossa mun ensimmäiset kurkut. Tuolla. Ne näin isoja. Sitten mulla on tulossa, täällä on tomaatteja. Ne on vasta tässä raakilevaiheessa. Ja sitten täällä on siliä. Nuo on todennäköisesti suippopaprikaa ja ne ei tule ikinä kerkeämään, koska ne tekee vasta nyt kukkia. Mulla on tulossa joitakin omenoita, mutta mä epäilen, että tuo omenapuu tulee kuolemaan, koska ne rusakot. Samaten kuin tuo päärynäpuu. 2 vuonna teki ihan kauheasti päärynöitä, nyt ei ole yhtäkään päärynää tuolla. Ja rusakot. Luumu. En todellakaan tiedä mitä tuo on. Se on kasvanut jo 5 vuotta tuossa ja nyt se taitaa kuolla kokonaan. Siinä on ihan vaan vähän lehtiä ja ei ole ikinä tehnyt yhtäkään kukkaa. Tuolla sama omenapuussa muutamia omenoita. Todennäköisesti kuolee sekin, koska rusakot. Ihan järjettömiä. Heppeson. Mulla siis oli talvella niissä nuo verkot, mutta minä tajunnut silloin, että ne verkot olisi pitänyt olla 2-metriset. Täällä siis kasvaa krassia. Krassin kukat on syötäviä. Ne maistuu vähän semmoiselle pippuriselle ehkä. Sitten kehäkukkaa. Nämä on jo menossa siemenelle. Kehäkukkaakin voisi kuivata ja voisi syödä, laittaa salaattiin, on laittanutkin. Sitten täällä on varsiselleriä näköjään. Ja tomaatti. Ja sitten täällä kasvaa hernettä. Herneitä mä oon syönyt jo aika paljon. Heijunmekot, mitkä mä istutin siemenestä. No ihania. Täällä kasvaa nokkosen seassa punajuurta. No ei järjettömän. No kyllä se nyt jotain tulee. Hirveästi nokkosta. Hei Tilli, katoppas. Pitäisi kerätä näköjään, kun on ruvennut ihan kukkimaan. Ja tämä on siis korianteria. Mä en muistanut istuttaneeni sitä, mutta korianteri se on. Lähdetään menemään näihin asioihin, joita mulla yleensä onnistuu, koska hevosen paska. Kurpitsaa. Itse asiassa pitäisi laittaa jotakin tänne alle, että se ei märkäne. Nämä on siis jättikurpitseja. Näitä on niin kuin ainakin 10 niin kuin tämän kokosta täällä. Toinen kurpitse, josta mulla ei mitään hajua, mikä tämä on. Siellä on tulossa pari. Tuolla on jo tommonen aika huge iso. Mä en tiedä, onko toi jo semmonen, että pitäisikö se korjata. Kun mä en ole yhtään varma, että onko nämä talvikurpitseja vai onko nämä niinku, mitä nämä on. Ehkä nämä oli jotakin. En tiedä. Hei seitä. Mut siis tällä hoitamisen määrällä, eli ei yhtään millään hoitamisen määrällä, silloin tällä on muistanut kastella, niin mä saan satoa tänä vuonna. Yllättävää. Uusi lautanauhavyö valmistui. Mä oon tällä viikolla kamppailut todella paljon mun rahapelkojen kanssa. Ja ne meinaa olla semmosia lamauttavia ja semmosia niin kuin hyvin herkästi ja helposti epätoivoon syökseviä pelkoja. Ja mä sain eilen semmoisen erävoiton itsestäni. Koska mä oon myös tajunnut sen, että nämä minun aivot on vähän sen kaltaiset, että kun ne hakee niin paljon sitä adrenaliinia asioista, niin ne on huomannut, että myös peloista saa adrenaliinia. Ja mulla oli eilen oikein semmonen niinku kamppailu, oikein kunnon kamppailu itseni kanssa, että
että mä en niin kuin lähde enää niihin mun entisiin toimintamalleihin, jotka on joko innostua asioista valtavasti ja lähteä niin kuin tuhatlasissa sitä kohti, jotakin uutta kohti, aina jotain uutta, koska se tuo lisää adrenaliinia ja dopamiinia. Tai sitten kun se ei toiminut, niin mun pää rupesi heittämään mulle näitä rahapelkoajatuksia, jotka on todella ahdistavia, jotka niin kuin, sitten kun ne lähtee oikein kunnolla päälle, niin se tuntuu siltä, että ne uhkaa minun henkeä. Että ne on niin kuin just semmoisia, että mä en selviä, mä en pärjää. Sain pysäytettyä sen junan. Sitten kun se ei toiminut, niin minun pää rupesi heittämään mulle semmoisia syytöksiä minua itseäni kohtaan. Silleen, että niin kuin sinä laiska paska, sinusta on mihinkään. Ja oikein, tiedätkö, kun niin kuin, oot niin kuin jotenkin niin tietoinen ja läsnä itsestäsi, että sä oot ihan niin kuin kaksi eri ihmistä, että sä niin kuin kuulet toisaalla sen, että mitä sun aivot suoltaa kaikkea paskaa. Ja sitten toinen puoli sinusta istuu kuuntelemassa silleen, että aika jännä, on muuten jännä. Ja niin kuin silleen, että se ei, niin kuin siihen ei tiedätkö lähekkään mukaan siihen. Mä nyt sanon, että se on adrenaliinin hakuisuusyritystä. Niin se on, tiedätkö, ensimmäistä kertaa elämässä, niin minä pystyin pysäyttämään tämän junan ilman, että mulla lähtee lapasesta ihan täysin niin kuin toiminta. Tai pelot, tai mikä tahansa muu. Ja mä oon tosi ylpeä itsestäni siinä, että mä ensinnäkin kykenin olemaan niin tietoinen ja niin läsnä, että mä kykenin muuttamaan minun vuosikymmenten, siis niin kuin koko elämäni aikaisia toimintamalleja. Ei se ole tullut ihan niin kuin, tiedättekö, helposti eikä hetkessä, että on tätä työmaata tehtykin tähän, mutta nyt oli niin kuin konkreettisesti ensimmäinen kerta, kun mä pystyin siihen ainakin sillä kertaa pysäyttämään sen tavallaan semmoisen itsetuhonappijunan. Niin mä oon jotenkin tosi yllättynyt ja ylpeä itsestäni. Ja nyt mulla on tänä päivänä ollut semmoinen suhteellisen rauhallinen olotila. Ja niin kun semmoiset tunnetilat ei ole tullut enää niin kuin tänään uhittelemaan minua. Mun ei ole tarvinnut tehdä tavallaan sitä työmaata taas niihin. Niin mulla on menossa siis tässä tämmönen ihmiskoe. Mä kerron pienen tarinan. Mä oon siis koko elämäni ajan mun käyttäytymismallit on kuin ihmisellä, jolla on ADHD. Nimenomaan se vanhoilla termeillä ADD-versio, että siitä se ei välttämättä sisällä sitä semmoista sisältää se tietyllä tavalla hyperaktiivisuuttakin, mutta tiedättekö sitä, että mikä ymmärretään ADHD:na yleensä on se poika koulussa, joka hyppii ja pomppii ja ei pysy paikallaan, niin se on vaan näkyvin ADHD:n piirre, mikä ihmisissä voi olla. Mulla ei siis ole diagnoosia aiheesta ja keskustelin erään terapeutin kanssa ja psykiatrin kanssa ja hän sanoi, että joo, kyllä tätä voi lähteä tutkimaan, että kyllä sulla on niin kuin hyvin paljon piirteitä, niitä mitä hänen kanssaan keskusteltiin tähän, että voi olla aiheellista tutkia, mutta sitten me tultiin yhdessä siihen johtopäätökseen, että mä olin jo siinä vaiheessa selvittänyt tosi paljon aiheesta ja niistä omista käytösmalleistani, että mä en halua lääkitystä. Ja mä en halua lääkitystä sen takia, että mulla on semmoinen olo, että tämä tila, mikä mun aivoissa on, vaikka se luo välillä ihan hirvittäviä haasteita, niin se on mulla tarkoituksella. Mä uskon siihen, että se on mulla tarkoituksella ja mä en halua muunnella minun aivojen kemioita niin kuin keinotekoisesti. Mä jotenkin niin kuin sokeasti haluan uskoa siihen, että mä kykenen, niin kuin, kun mä pystyn niin kuin
saamaan itseni kiinni, niin mä kykenen muuttamaan mun aivoratoja. Mä uskon tähän. Kaikkien ei tarvi uskoa, mutta mä uskon. Ja mä oon nyt semmoset 6 vuotta tehnyt töitä sen eteen, että mä ensinnäkin rupesin ensimmäiseksi, kun mä rupesin tunnistamaan näitä, että kun mä oon vaan semmonen, että mä oon tuuliviiri, joka menee niinku tuulen mukana. Sitten mä rupesin tunnistamaan niitä vaiheiluja, mitkä toistuu. Niin kuin vuodesta toiseen ne samat, kuukaudesta toiseen ne samat syklit toistuu. Ja samankaltaisissa tilanteissa ne vaan niin kuin on tämmöistä näin jatkuvasti. Ja sen jälkeen mä rupesin testaamaan eri keinoja, että millä mä saan sitten, kun mä rupesin tunnistamaan, että mulla on tulossa dopamiinin nousukausi, että pystynkö mä millään tasoittamaan sitä niin, että se ei lähtisi niin kuin silleen huidu. Ja sitten on taas. Ja kokeilin niin kuin kaikki mahdolliset tämmöiset ulkoiset tekijät. Ja sitten löysin paljon apukeinoja aiheeseen. Mutta se ei niin kuin tuonut siinä hetkessä niin kuin semmoista, niin kuin, se ehkä viivytti tätä, mutta se ei tuonut sitä semmoista tulosta, mitä mä ehkä odotin. Ja saman homman sitten, kun mä tunnistin, että rupeaa tulemaan se väsymyskausi, niin siihen yritin kaikkea keinoja, millä mä saisin taas nostettua sitä dopamiinia. Ja siihenkin löysin semmoisia väliaikaisratkaisuja, että mitkä vähän niin kuin hidastutti sitä, että se väsymys ei tullut silleen romahtamalla. No mä luulen, että noita kaikkia keinoja on ehkä tarvittu ja tarvitaan yhä edelleenkin, mutta niin kuin suurimman harppauksen mä oon omassa olotilassani tehnyt tässä, että mä alan aidosti oikeasti tiedostaa sen, mitä minun päässä tapahtuu ja mitä minun kropassa tapahtuu. Ja niin kuin, mitä enemmän minä tiedostan sitä ja mitä enemmän minä kykenen olemaan läsnä, sitä paremmin minä pystyn ohjelmoimaan minun todennäköisesti aivoja siis uusiksi. Kuten tuo eilinen ensimmäistä kertaa ikinä osoitti, että mä pystyin pysäyttämään tuon minun itsetuhojunan. Että niin kun, mä en tiedä, pystyykö sitä selittämään, että miten valtavalta harppaukselta se tuntuu, että mä pystyn pysäyttämään sen junan ennen kuin se romahtaa sinne rotkon pohjalle. Niin kun, ennen kuin se edes niin kun käytännössä pääsee niin kun lähtötelineistä. Se toi mulle semmoista ihan hirveästi semmoista selkeyttä niin kun mun päähän, ainakin hetkellisesti. Ainakin tässä hetkessä. Niin mä en todellakaan tiedä, että mihinkä tää on menossa, mutta sen mä tiedän, että mä oon tehnyt ihan helvetisti töitä oman pääni ja hyvinvointini kanssa. Ja siihen meni monta vuotta, että mä edes kykenin hyväksymään sen, että mun aivot ei ehkä toimi ihan samalla tavalla kuin niinku tavalliset, niin sanotusti tavalliset aivot. Ja hyväksymisen jälkeen alkoi vasta oikea oppiminen. Niin musta tuntuu, että mä oon käynyt omien aivojeni yliopistoa tässä niin parasta aikaa. Ja nyt oli varmaan ensimmäinen tentti, jonka mä läpäsin. Niin. En todellakaan tiedä, mihin tämä menee. En todellakaan tiedä, tuleeko tuo nuo olotilat, että pystynkö mä oikeasti vaikuttamaan niihin tällä ymmärryksellä ja tällä läsnäolon tasolla, mikä mulla on tällä hetkellä. Mutta mä toivon niin paljon, että mä pystyn. Koska se olisi ihan hiton siistiä. Siis ihan älyttömän siistiä, että mä pystyisin ohjelmoimaan sitä ja tavallaan niin kuin päättämään, että hyppäänkö mä tohon junaan vai en. Se olisi ihan saakelin siistiä, koska tähän mennessä siihen ei ole ollut minkäännäköisiä vaihtoehtoja. Että se on vaan se juna lähtenyt. Ja mä oon vaan niin kuin silleen tyyliin pystynyt vähän kahtomaan, että mennäänkö 100 vai mennäänkö 120. Että niin kuin siis tätähän kutsutaan tietyllä tavalla myöskin tässä noitien maailmassa, tätä kutsutaan varjotyöskentelyksi tämmöistä itseopiskelua ja sulla on jotakin ongelmia, niin sä lähet sieltä niin kuin pinnalta, sieltä vuoren niin kuin päältä silleen, että vähän rapsuttelemaan silleen, että
hei, mulla on tää ongelma. Sitten sä lähdet sille, mä lähden hoitamaan tämän ongelman niin kuin pääni sisältä pois, tai missä se nyt ikinä onkaan sit se ongelma. Niin sitten kun se vuori alkaa siltä paljastumaan ja siltä tulee niitä uusia, niin siltä tuntuu lähteä semmoisen henkisen itseopiskelun polulle. Siis luojan kiitos, sitä ei tiedä mitä kaikkea paskaa siellä on siellä vuoren juurella. Ja ei mulla vieläkään mitään hajua. Mutta sanotaanko näin, että kaverin kanssa just puhuttiin, että vaikka tämmöinen henkinen polku, itse tutkiskelu ja itsensä opiskelu, niin vaikka se on ihan helvetin rankkaa. Ja tuntuu, että koko ajan tulee vaan uutta ja uutta, mitä pitää selvittää. Niin jostain syystä, mitä enemmän asioita selvittää itsessään ja hyväksyy ja oppii, niin sitä helpompaa elämästä tulee, vaikka ne asiat suurenee, että mitä joutuu selvittämään. Siis se on tosi kummallista, että jotenkin semmoinen niinku, joku, onko se niinku resilienssi vai mikä se oikein on, niinku tämmöinen, että vahvistuu koko ajan sitä mukaan, mitä enemmän setvii ja selvittää. Niin silleen niinku, vaikka se on ihan hemmetin rankka tie, niin en mä enää valitsisi toisin, koska mulla on ihan hirveän paljon selkeämpi ja helpompi olo olla, kun mä oon enemmän tietoinen siitä, miten mun oma pää toimii, miten mun kroppa toimii. Niin kyllä mä voin suositella, mutta oon valmis siihen, että heti kun sä luulet, että onpa hyvin nyt asiat, niin vittu. Sitten tulee seuraava. Sitten on niin kuin, että hei, opitaanko uutta tältä alueelta? Mutta mä luulen, että sitä tämä ihmiselämä on. Tämä on jatkuvaa oppimista ja henkinen kantti kasvaa ja niin kuin mitä enemmän läsnäolo kasvaa, sitä enemmän pystyy ottamaan myös vastaan ja sitä suurempi maailma ja hienompi maailma avautuu, mitä enemmän pystyy ottamaan vastaan. Mä haluaisin sanoa vielä selvennyksen tuohon äskeiseen, että en millään tavalla tuomitse ihmisiä, jotka lähtee hakemaan diagnoosin tai jotka ottaa lääkityksen. Mutta se ei vaan niinku ole mun reitti. Ainakaan tässä elämänhetkessä. Enhän mä tiedä, mitä tulevaisuudessa tapahtuu. Mulla on itselläni semmoinen olotila, että mulle ei ole väliä sillä, että onko mulla ADHD, onko mulla mikä, siis olipa mikä tahansa, niin mua ei oikeastaan kiinnosta sen niin kuin nimike, että miksi minun aivot toimii näin. Mua kiinnostaa ainoastaan se, että miten minun pää toimii ja pystynkö minä miten pitkälle niin kuin minun oman mielenvoimalla, koska olemme jo todenneet viime jaksossa sen, että niin kuin mielenvoima on aika huikea ja meistä ei yksikään lääkäri eikä kukaan ei oikeasti tiedä, että mihinkä meidän aivot oikeasti pystyy, mihinkä meidän mieli- ja kehoyhteys pystyy, jos sen saisi niin kuin täysin hanskaansa niin sanotusti. Niin, että miten pitkälle minun mieli pystyy ohjelmoimaan tällä tavalla toimivia aivoja. Niin se on niin kuin tämä ihmiskoe, mitä minä teen omassa elämässäni tällä hetkellä. Päivän myynti pelasti tämän viikon myynnit. On mennyt aivan joko miinuksella tai sitten ihan plus miinus nollana kulujen jälkeen, niin tänä päivänä tuli 300 € myyntiä, josta olen äärimmäisen onnellinen. Tämä ei välttämättä kuulosta paljolta, mutta siihen nähen, että niin kuin on tullut myös näitä 7 € ja 16 € päiviä, niin siihen nähen se kuulostaa suurelta. Mutta mahtavaa. Olen tosi onnellinen tästä päivästä. Ja mä oon nyt jotenkin saanut semmoisen rauhan itseni kanssa. Väliaikaisesti ainakin mä sain selätettyä mun rahapelkoja ja oon niinku ehkä kyennyt nyt taas ottamaan vähän perspektiiviä tähän, että
Mä teen parhaani. Mä yksinkertaisesti vaan yritän parhaani ja turha minun on niin kuin tavallaan käyttää minun energiaa siihen jonkin semmoisen asian pelkäämiseen, jota mä en voi ennustaa. Että mä yritän parhaani, jos se ei riitä, niin mulla on kykenevät jalat ja toimivat kädet ja suhteellisen toimiva pää, niin siis aina mä jotain keksin. Että niinku, turha käyttää niinku energiaa ja ajatusta siihen, että entä jos tämä romahtaa, entä jos minusta ei olekaan tähän, entä jos kukaan ei osta minun tuotteita, entä jos niin kun, laskut kasaantuu ja mä en pysty maksamaan niitä. Niin kuin silleen, että mä oon tähänkin mennessä ollut pystyvä ja itsenäinen, itsepäinen nainen, joka on pystynyt pitämään huolta niin kuin omasta taloudesta ja omista laskuistaan, eikä ole antanut katon mennä pään päältä, niin enköhän mä helkkari vieköön kykene siihen tästäkin eteenpäin. Musta on tosi jännä se, että mä tosi usein minimoin sitä panosta, että minkä mä laitan asioihin. Et vaikka se saattaa ulkopuolelle näyttää silleen, että toi taas menee 100 lasissa, mutta mä en mee. Mulla olisi vielä niin kuin about 50% enemmän niin kuin antaa. Että mä menen puolitehoilla, koska niin kuin, varmaankin sen takia, koska mä en ole varma lopputuloksesta. Niin kuin tää pätee siis muihinkin asioihin kuin vaan yritystoimintaan. Niin mä niin kuin menen silleen vähän himmaamalla, että kun mä en oikein tiedä, että no onko tää nyt semmonen juttu, mitä mä haluan, mihin mä pystyn, mikä toimii. Mä oon hirveän varovainen sen suhteen, että toimiiko joku asia vai eikö se toimi, ennen kuin mä lähden siihen vähän enemmän pistämään panoksia. Niin tavallaan semmonen, että mä haluan lopettaa tuon himmailun, koska niin kuin esimerkiksi tää mun Noitametsän yritys, niin kuin minkä takia mä himmailen asioita sen suhteen. Eri asia olisi se, että jos mä en tietäisi mitä tehdä, mutta kun mä tiedän mitä tehdä, niin tavallaan semmoinen joku itsesuojelu ihmeellinen juttu. Mä luulen, että se voi olla semmosesta, että jos on ollut lähellä burnouttia tai on ollut jo burnoutissa, niin se himmausvaihe niin kuin tulee. Se on semmoinen itsesuojelurefleksi, että ei vaan uudestaan kävisi niin. Mutta se, niin kuin, se vetää vähän överiksi, se niin kuin menee liiallisuuksiin se himmausvaihe. Niin mä en niin kuin anna kaikkeeni. Mä haluan lopettaa sen. Olisiko tämä mun semmoinen uusi opettelun aste? Semmoinen, että tunnistaa ne rajat, milloinka niin kuin, mitä pystyy vielä antamaan ilman, että rupeaa niin kuin polttamaan kynttilää molemmista päistä. Ja sitten antaa niin kuin sen kaiken, mitä pystyy ilman, että se menee niin kuin siihen. Tätä pitää pohtia. Tai ei tarvitse itse asiassa pohtia, vaan mä haluan oppia tämän, koska mua ärsyttää myös itsessäni tämä piirre, että mä en niin kuin jotenkin kykene laittamaan kaikkia paukkuja kehiin, kun niitä pitäisi pistää. Ja nyt on se tilanne, kun niitä oikeasti pitää pistää, jos mä meinasin. Niin kuin, että Noitametsästä tulisi semmoinen yritys, joka tässä jonain päivänä vielä ihan aidosti oikeasti niin kuin takaa minulle toimeentulon. Ja semmoisen toimeentulon, että mun ei tarvitse kituttaa, vaan niin kuin semmoisen säällisen toimeentulon. Että se on niin kuin se mun ensimmäinen niin kuin se, että mihin mä tähtään. Eniten naurattaa se, että kun mä pidän itselleni aina tämmöisiä palopuheita ja tämmöisiä niin kuin pep-talkkeja, siis niin kuin kannustuspuheita, kuten nyt tähän, että niin kuin nyt satuu, all in, kaikki kehiin, kaikki peliin. Niin mitä mä teen? Mä rupean tiskaamaan. Ja tää on,
tiedän, että tää on niinku semmonen toimintamalli, mitä mä teen. Tää on semmonen välttelytoimintamalli. Siis siitä, että kun mä niinku oikein innostan itseni johonkin ja oikein silleen, että no niin, nyt toimintaa. Niin mä en jostain syystä kykene toimimaan. No, siis mä haluaisin sanoa, että se johtuu siitä, että mulla on sotkusta ympäristössä. Mutta vaikka mulla ei olisi sotkusta ympäristössä, niin mä silti keksin jonkun jutun, että mitä mä rupean niinku tekemään sijaistoimintana sille itse toiminnalle. Ja ei siinä, että mä oon tietyllä tapaa myös niinku semmonen mun keino sulattaa ja ajatella sitä asiaa niinku pitemmälle. Mutta tässä on semmoinen pieni vaara, että mä niin kun teen sitä sijaistoimintaa niin paljon ja niin kun käytän sen tavallaan se innon, mikä mun olisi pitänyt käyttää siihen uuteen juttuun, mitä mä olisin halunnut ruveta tekemään niin kun lähteä täysillä, niin kun mä niin kun nyt silleen, että no mun on pakko tiskata nämä tiskit ennen kuin mä voin ruveta tekemään vaikka uutta niin kun juttua niin kuin tämän mun yrityksen eteen, että koska nämä niin kuin häiritsee mua niin paljon nämä tiskaamattomat tiskit tässä, niin mä saatan unohtaa sen asian, että mitä mä olin niin kuin silleen oikein touhuissani ajamassa tekemään. Onko teillä tämmöistä? Onko teillä ihan oikeasti tämmöistä? Siis tää tapahtuu tämä sama tilanne myös aina silloin, kun mulla on esimerkiksi kiire. Ja siis mähän järjestän itselleni sen kiireen aina, koska mä oon silleen niinku, että okei, 5 minuuttia aikaa niinku lähtee, niin mä oon silleen, pitää imuroida tuo sohvan alunen. Niinku, niin. Ikinä arvaa, mitä mä oon tekemässä 10:30 illalla. No välttelemässä asioita tietenkin. Mä oon siivoamassa mikroa. Se olikin tosi likainen. Joo, niin kuin. Jokohan mä olisin vältellyt tarpeeksi tälle päivälle, että mä voisin vaikka mennä suihkuun ja nukkumaan. Niin kuin huomenna on työpäivä kuitenkin vielä. Hienosti on, tiedättekö, vältellyt 5 tuntia. Niin kuin asioita, joita mä päätin, että mä rupean tekemään. Hyvä minä. Mä juuri selitin noin 10 minuuttia kameralle vain tajutakseni, että mä en ollut painanut nauhoita nappia. Ja nyt mä en muista, mitä mun piti sanoa. Mulla oli tosi fiksuja ja syvällisiä ajatuksia, niin nyt ne hävisi kaikki, kun mä jo kerran ne tässä paasasin niin kuin puhelimelle ilman, että videotoiminta oli päällä. Mutta joka tapauksessa tämä viikko on nyt töiden osalta ohitse. 2 viimeistä päivää oli ihan jees päiviä. Loput päivät oli todella huonoja päiviä. Että elokuun viikot on ollut hyvin kehnoja. Mutta jospa se tästä 2 viikkoa vielä jäljellä. Jospa se tästä kehittyisi. Ja mä kyllä oikeasti odotan sitä, että torikuja loppuu, jotta mä pääsen luomaan ihan kunnolla. Mulla on niinku semmonen ajatussuuntima sinne luomiseen nyt. Ja sitten, että pääsen noille markkinoille kiertämään. Mulla on ajatuksena vähän semmoista, että mä rupeisin vähän tekemään sekä näitä viikkokuulumisia, tälleen mitä nyttenkin on koko kesän ollut kerran viikkoon. Ja sitten, jos mä vaan suinkin kykenen, jaksan ja pystyn, ja se tuntuu hyvältä, niin rupesin tekemään kenties toisen videon, joka vastaa johonkin tiettyyn kysymykseen. Te voitte laittaa mulle kysymyksiä, ja että jos tuntuu, että jotain, että mitä te haluatte tietää, tai että aiheideoita, että mistä niin kuin haluaisitte nähdä videon, niin laittakaa mulle sinne kommentteihin, että niin kuin, tosi mielenkiintoista ottaa vastaan semmosia teiltä tulevia ideoita. Se oli yksi juttu. Ja toinen juttu on se, että jos tämä kanava tuntuu siltä, että tätä on miellyttävää katsoa, että mitä mä täällä tohellan, niin laita ihmeessä kanavatilaukseen. Kiitos. Se auttaa sisällöntuottajaa huomattavasti etenemään tässä hommassa. Ja
tavoitteeni on se 1000 seuraajaa nyt ensimmäiseksi, jotta me pääsemme hakeutumaan sinne mainosohjelmaan, josta puhuinkin jo viime kerralla, että miksi se 1000 seuraajaa on tavallaan semmoinen ensimmäinen etappi. Silloin mainoksista, joita joka tapauksessa esitetään, niin niistä pieni siivu tulee sille sisällöntuottajalle. Niin päästäisiin niinku testaamaan ja kokeilemaan, miten se tapahtuu, koska on hyvin lähellä. Teitä on yli 900, kiitos siitä. Niin, semmoista. Tällä viikolla. Ihanaa viikonloppua tai sunnuntaita, kun tää tulee ulos. Niin joo. Mulla on hirveästi nyt energiaa. Mä aion ruveta käyttämään se johonkin hyödylliseen. Hyvä. Ei kun hei. Hei hei!